päivää. Ja tervetuloa vuodelle 2014. Vuosilla asioita muuttuu ja aika paljon. Ensimmäinen on tämä. Mä nostin laivalta viimeisen kartongin. Sitten kun se loppuu, niin sit loppuu. Toinen asia, mitä tulee tapahtumaan tämän vuoden aikana, on että mun liikkumisprosentti nousee huimasti. Mä alan pitämään nyt vlogia tai vlogiputkia liikkumisesta. Joka päivä kun mä oon ollut lenkillä, mä teen videon siitä. Mulla on siis puhelimen mukaan ja kuvailen sieltä. Tykkäsit tai että niitä nyt tulee. Kannustusta totta kai otetaan vastaan. Jos joku muu tekee siellä samanlaista, niin vertaistukiakin otetaan vastaan ihan mielellään. Et nyt alkaa pojalla koulu 7. päivä, nyt siinä on samana päivänä mä alan sitten lenkkeilemään kunnolla kävelyä. Kävelylenkellä lähdetään, käytetään sitten jossain vaiheessa, jos siirrytään juoksemiseen, mutta kävely nyt alkuun. Joo, mä kuvasin yöllä. Kello oli vähän vaille 12, kun me oltiin tuolla pihalla pojan kanssa katsoa rakettaja. Sieltä kuvailin videoa, mutta tuuli pilassani koko äänen. Eli sitä nyt ei sit julkaista ikinä, valitettavasti. Mutta oikein hyvää ja rauhaisaa uutta vuotta kaikille. Toivottavasti olette selvinneet jo eilisistä juhlinnoista, jos olette olleet juhlimassa. Ja näin. Niin. Meillä meni uusi vuosi rattoisesti rauhassa. Olin Mikan striimissä pelaamassa. Prop-hunttia. No. Näin. Tuli paljon muitakin tubaajia hengailemassa ja näin, oli hauska ilta. Ei siinä mitään, ei siinä mitään. Vähän erilainen vuosi verrattuna. No ehkä viime vuonnakin mä olin himassa. Silloin mä olin yksin himassa paikalla mutsilla. Mut sitä edelliset uudet vuodet 3 vuotta oltiinkin sitten kaverin mökillä. Nyt oli vajaa laivaa ja sitä justiinsa. Niin ei ollut asiaa juhlimaan. Eikä kyllä tarvinnutkaan. Oli tosi hauskaa pojan kanssa hengailla ja käytiin katsoa pari kertaa raketteja ja tällainen. Oli vähän erilaista. Omia raketteja mulla ei ollut, koska vajalaiva vei mun rahat. Kaikki mahdolliset. Ja. Näin, mutta kiitoksia. 244 tilaajaa oli äsken. Katoin. Suuri kiitos kaikille teille. Vajaasta laivasta tuli aika monta lisää. Se oli ihan mahtava reissu kyllä. Ensi vuoden, tai siis anteeksi, tämän vuoden reissua ei ole suunniteltu vielä, mutta ehkä me jotain keksitään vielä tämän vuoden aikana. Katsotaan ihan rauhassa. Suunnitellaan nyt tämä eka ja näin. Mutta. Ei tässä sen kummempia. Nauttikaa nyt tästä pyhäpäivästä ja huomenna kunnomaan jollekin alkaa koulu. Ja. Hauskaa koulun aloitusta siis teille. Pojan alkaa olla 7. päivä. Niin mä oon täällä lomaviikosta tässä. Ja näin niin. Palaillaan seuraavan setin parissa. Se on Mortonkin.